toinen lyhyen ajan sisällä. Yhtiön Amorella-alus ajoi Karille Ahvenanmaan saaristossa syyskuussa. Etiopian pääkaupungissa Addis Abebassa on pyydetty ihmisiä luovuttamaan verta. Migraan joukot
taistelevat lujasti hallituksen armeijaa vastaan. Etiopian johto on torjunut Afrikan unionin välitystarjouksen ainakin toistaiseksi. Yhdysvalloissa Michiganin republikaanijohtajat eivät ole taipuneet tukemaan presidentti Donald Trumpia tämän pyrkimyksissä kääntää osavaltion vaalitulos. Trump kutsui eilen Michiganin republikaanijohtoa puheilleen. Tapaamisen jälkeen johtajat julkaisivat tiedotteen, jonka mukaan heidän tietoonsa ei ole tullut mitään, mikä muuttaisi osavaltion vaalitulosta. Presidentinvaalit voittanut Joe Biden löi Trumpin Michiganissa runsaan 150 000 äänen erolla. Sitten viikonloppu säähän, Joonas Koski. Tuuli on tänään taas puhaltanut myrskylukemissa. Kaikkein voimakkaimmat tuulenpuuskat ovat tuossa iltapäivällä muun muassa Viidikreissin. Vanhentavuuden aikaan ollut Ahvenanmaan lähistöltä 20.70 sekunnissa. Ja tässä kaudenlaista päällä tuulioittaa lisää voimaa 28 sekunnissa. Puhaltaita puuskia on esiintynyt. Ja näiden tuulien lisäksi maa-alueelle on levinnyt varsin runsaita sateita. Ja tällä hetkellä runsasta uudistetta tulee vaan keskivaiheella. Eli sade on varsin sakea sitä, että ajo keli tai muuttuu huonoksi tai jopa erittäin huonoksi, jos monessa osassa maata iltaan ja yön aikana. Ja lisäksi kaikilla merialueilla tuuli on vielä kovaa tai myrskylukemissa. Ja tällä hetkellä voimakkaammat tuulet puhaltavat siis vielä lounaisella merialueella. Läntisellä merialueella tuuli on jo vähitellen heikkenemässä ja illan aikana tuuli puhaltaa puskissa voimakkaasti vielä etenkin etelärannikon tuntumassa, mutta aamun mennessä sitten jo voimakkaammat tuulet väistyvät itäpuolelle. Samoin sateet väistyvät lähinnä itärannikon tuntumassa voi vielä aamulla tulla. Ja päivä on laajalti poltainen, maanantaiksi henkilöllä matalapaine saapuu sitten Pohjois-Suomen päivisiin yhteydessä tulee aika yleisesti maan pohjoisen keskivaiheella. Ajanaisia kuumita ja rantasateita eteläisessä sen poltaa sitten pilvipeitä voi rakoilla. Vähän viileän päivän avittaa tässä vaiheessa nyt pohjoisesta. Lämmitellä Lapissa vähän laajemmin pakka tällä tavalla vähemmän edellä sitten vähän viittaa sitten. Ja sitten jo tuolta sitten päivän pilvipeitä rakoilla ja paikoin ja pohjoista virtaa. Ja myös niistä taas vähän kymmen päivän. Liikenneministeriön kaavailema kova sähköautotavoite voi toteutua vielä kuluvalla 60, sanovat asiantuntijat. Tässä voi 9 ja puheenjohtaja Suomen Olympiakomitean uuden puheenjohtajan kommentit. Näkemiin. Thank you.
asti. Joni lähde hakea väylä voittoon, eikä hän jätä sitä käyttämättä. Hän ei ruto päivä kohtaukseen, ettei hän nähdy sun osta. Vuorinen on eliks. On toi pitää vaikuttaa paljon normaalia. Ei minun mitään ahtialla ole mukaan. Så man måste ju sitta och ta syssel. Och vi ska vara där på den här syssel. Se, här.
Antoine Snickra, Amera, Tida Björna, S. Antoine, Mikael, själva snickrande. Men de är viktiga. Här har jag då alltså gjort det. Giftiga. Vad sa jag? Först borra. Med 32 Willis borr, alltså samma dimension som den här utfallet eller borrskapet. Jag borrar genom en trebit så här som jag har trubbiot. Allt som har lera. Och sen limmar en del här på en del där. Och de är exakt 20 cm från änden av borrskapet. Så när jag har borrat det första hålet exakt på mitten och vänder borrskapet, så kan jag se borrskapet i den här delen. Och dessutom fixera den med min lilla fixeringsplugg som går in med en hål i botten här. Vilket betyder att då blir hålet exakt raka, precis på samma sätt som det var. Så här kommer den här 22 millis rundstaven genom borrarna och hålen till här där kläderna ska hänga. Och sen kommer två stycken rundstaven, lika långa som den här. På vardera sidan och två ben till förstås, men för att inte den här ställningen ska göra något rad här så måste jag också ha något som binder ihop den här vägen, och då kommer det en intervalldelning av skor till exempel, och den ska jag göra av de här. Så det är
oliko se lentä kappeessa meni ihan. Tässä. Niin vaikka me jatkuu Thank you.
Thank you.
Thank you.
aika läsnä. Täällä maisema voi muuttua tyystin erilaiseksi muutamassa minuutissa. Oikeassa paikassa oikeaan aikaan palkinto voi olla suuri. Pohjois-Amerikka on mahdollisuuksien manner. Pohjois-Amerikka on yli 2 kertaa Euroopan kokoinen ja ulottuu päivän tasaajan tuntumasta lähes pohjoisnavalle saakka. Lämpötilat vaihtelevat 50 asteen helteestä 40 asteen pakkaseen. Kylmimmät erämaat sijaitsevat pohjoisessa arktisella alueella. Yukonin territoriossa Kanadassa talvi on armoton. Monet eläimet vaeltavat etelään välttääkseen pahimman paikkansa. Jäljelle jääneiden elämä on jatkuvaa selviytymiskamppailua. Mikään muu kissaeläin ei elä yhtä pohjoisessa kuin se. Ravintoa etsiessään Kanadan ilves voi joutua vaeltamaan satoja kilometrejä. Ja saaliin välissä on vihreä lisää.